pilaamaan sen suoritusta. Sehän meni ihan hyvin. Eiks mennyt? Toimi ihan järkevästi näissä osioissa täällä ja ihan niinku... No joo, ois se nyt voinut vähän osoittaa terävyyttä ja puolustushalua ehkä, jos nyt ihan niinku ajatellaan tätä testilomaketta, että mitä täällä ideaalina pidetään tämän testin mukaan, niin siinä se olisi voinut olla vähän täpäkämpi, mutta muutenhan se toimi täällä ihan mukavasti. No joo, mutta ei se haitannut siis sinänsä, että se osioiden aikana ei merkannut mitään. Silloin kun tehtiin jotain, niin se oli mukana. Sitten kun tuli tyhjäkäyntiä, niin se on fiksu, kun se hakee varjoa. Se on mitenkään... Sehän on oikeesti ihan fiksua käytöstä koiralta. Toimintakyky on meillä ensimmäinen kohta tässä. Ja meidän erikoiskokeet oli tuo kelkka ja se pimeä huone. Se kelkalla toimi itse asiassa aika kivasti, vaikka se sitä kun se päätti kommentoida, niin pelkäskin kyllä. Mutta sitten se kuitenkin uskalsi mennä sinne aika lailla omatoimisesti. Että siinä ei hirveästi... Niin, siihen nähdään, että miten kauheasti mä ajattelin, että no nyt se pakitti niin takaviistoon, että kestää aikansa kyllä tulla. Mutta tuli aika yllättävän nopeasti siihen nähen, miten paljon se pelkäs. Pimeä huone on se toinen toimintakyvyn erikoiskoe. No siellä se kyllä tavallaan joo kävi siellä sun luona, mutta kun ei ollut nenää auki, niin sitten se vaan niinku hössötteli ympäriinsä siellä. Niin, se meni hössötyksen piikkiin vähän sen, että se ei oikeasti tunnistanut sinua, kun se vaan touhotti siellä. Eli temperamentti häiritsi pikkusen siellä sitä puuhaamista, mutta sinänsä sillä ei ollut hankala liikkua siellä eikä semmoista, että se ei tullut niinku semmoiseksi hiippailevaksi ja varovaiseksi. Sehän meni ihan reippaasti siellä että kai ja sitten noissa just terävyys- ja puolustusosioissa niin se olisi saanut olla vähän semmoinen reippaampi ja rohkeampi, jotta se saisi jotain hyvää tai suurta toimintakykyä, mutta kaikkinensa tänään tämä toimintakykyarvosana on +1 kohtuullinen. Kyllä se ihan itse ottaa näihin asioihin kantaa, kun se toteaa, että sä oot vaan siellä narunpitelijänä, niin hän tekee just niin kuin huvittaa, eikä se sulta ruvennut kyselemään missään kohti, että mitä täällä kuuluisi tehdä. Ja terävyys on seuraava kohta. Tässä erikoiskoe toi meidän seinäkoe, miten se aggressiiviseksi heittäytyy. Ja sitähän, jos on terävä koira, niin sitä näkyy täällä pitkin matkaa kanssa sitä terävyyttäkin, niin kuin näitä kaikkia muitakin osioita pystyy niin kuin yleensä näkemään jo matkan varrella, jos koirassa paljon jotakin on. Eli ne saattaa tulla kelkalle ja kaikille näille tynnyreille ja muille niin asioille suhtautuu hyvinkin terävästi välillä. Mutta tällä ei itse asiassa missään kohti ollut häivähdystäkään siihen suuntaan. Että no, ainoa kohta, missä se mietti, että kannattaisiko ehkä jotain tehdä vähän siihen suuntaan, niin oli se puolustus. Se pieni hetki siinä oli kanssa, että se mietti, että kuuluuko tästä tehdä jotain, mutta ei. Eli terävyysarvosana siitä, että siellä katsotaan hyökkääjää kauniisti ja istutaan lopulta että oho. Mutta se ei väistänyt siinä. Ja se arvosana on +1 pieni. Ja sitten mikä ihanaa kas tässä, että ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, sillä ei ole mitään tarvetta missään kohti ruveta meille häijyksi. Että se on kiltti ihmisiä kohtaan ja jopa niinku aika nöyräkin, että se vähän mieluummin väistää kuin ruppee kiukuttelemaan. Puolustushalu on sitten se +1, eli tuo kun te menitte tonne kimpassa, niin joku ajatus hetkellinen oli, mutta siihen se jäi, ettei siitä sen valmiimpaa tullut sitten. Elää nyt me uhomaan sen kanssa mihinkään, ettei pois alta me tulla. Ei se ehkä ihan puolustusministeri siinä suhteessa ole. Taisteluhalu, erikoiskoe se alun leikkiminen ja kaikessa muussa täällä matkan varrella sitten se koira käyttää sitä taisteluhalua, kun jos sitä vaikka vähän hirvittää, niin siitä se saa semmoista apua, että se yrittää pykälä enemmän aina, jos sillä on taisteluhalua sillä koiralla. Se lähtee kyllä leikkimään, joo, kun on vähän viritelty, mutta siinä näkyy myös se, että se on ihmistä kohtaan semmoinen vähän pehmeä. Eikä mä en pysty kauhean niin kuin rajusti leikkimään sen kanssa, enkä olemaan vahva ja uhkaava, koska sitten se antaa heti periksi. Mutta on sillä taisteluhalua sen verran, että se täällä matkan varrella siitäkin apuja saa, niin se arvosana on +2 kohtuu. Hermot, eli tämä, miten se tässä testin aikana kuormittuu, kun tämän koko ajatus on se, että me kuormitetaan koiraa tässä testissä kasvavasti. Ja sen pitää niin kuin selvittää tämä kasvava kuormitus. No tämä selvittää sen ihan hyvin. Ja siihen aina vaikuttaa temperamentti ja kaikki nämä muut, että kuinka rankasti se näitä asioita ottaa. Se kestää ihan hyvin tämän kuormituksen, mitä täällä tulee, eli se on +1 hieman rauhaton, semmoinen normaalihermonen koira. Vaikka se on temperamentiltaan erittäin vilkas, eli +1, se pikkusen liikaa sählää ja säätää tässä. Se puhtaimmillaan näkyy jo siinä alussa, kun te tähän tuutte, niin se pyörii ja hyörii, että se osaa sillä rauhoittua siihen. Sitten kun ei ole mitään ärsykkeitäkään, niin silti pitää hyöriä ja pyöriä. Ja siellä pimeässä se häiritsee se temperamentti just sitä järkevää tekemistä, että se meni sähläämiseksi. Mutta erittäin vilkas se on, siitä ei päästä mihinkään. Sitten tää kovuus.
näitä asioita kohtaan se ei ole niin pehmeä kuin ihmisiä kohtaan. Eli se on +1 hieman pehmeä. Noi ei niinku merkkaa tommoset möröt, mitä täällä matkan varrella oli, niin niinkään sille, mutta tosiaan sitten korrekti ihmiset ihmisten kanssa. Hyvän tahtoinen luokse päästävä